Keskisessä Suomessa sattuu joskus, että kevätmuutolla olevat suokukot pysähtyvät joillekin sopiville paikoille joiksikin päiviksi. Tällä kertaa syynä siihen saattavat olla monen vuorokauden yöpakkaset. Kevät on kuitenkin sen verran pitkällä, että suokukkokoirailla alkavat hormonit hyrrätä. Tässä paikoin yli 300-päiseksi joukoksi kasvaneessa kukkoparvessa valtaosana ovat vielä koiraat. Kymmenkunta parven naaraskukkoa saavatkin sitten täyspäiväistä huomiota osakseen. Varsinaisesta paritteluun johtavasta soitimesta ei vielä kuitenkaan liene kysymys. Näin muutolla tuo soidin näyttää siltä, että harvoja naaraita ei yritetäkään houkutella, vaan kaahataan niiden perään keikistelemään. Parven naaraatkaan eivät taida vielä olla minkäänmoisessa innossa. Aktiivisuus alkanee, kun muuttomatka sitten aikanaan Pohjois-Suomessa saavuttaa määränpään. Seuraavassa esitellään kukkokoiraiden turnajaispukuja. Koiraiden soidinpuku on hyvin monimuotoinen. Jokaisen ritarin varustus on erilainen. Soidinpuku on perinnöllinen ja yksilöllä kevästä toiseen pääpiirteissään samanlainen. Koiraskukot saavat tuon satisopansa itselleen vain muutamaksi kuukaudeksi, touko- ja kesäkuuksi. Valtaosan ajastaan nekin ovat aivan naaraan näköisiä. Näin moninaiset ovat suokukkokoiraiden turnajaisasut. Joskus on vaikea kuvitella, että tässä on kyse koko ajan samasta yhdestä lajista. Tällä on tainnut jäädä samppoa huuhtelematta. Turnajaisasua on myös huollettava. Kaikki tuo koreus ja touhu vain tämän vaatimattoman naaraskukon vuoksi. Osa parven koiraista näytti jokirannassa vallanneen itselleen jonkin alueen ikään kuin reviiriksi, mutta oleskeli siinä kahdestaan toisen kollin kanssa nahinoiden ja soidinta pitäen. Nämä kaksi lienevät ottaneet mallia alppikaurilta puskimistyyliselle soidintanssilleen. Tämä parvi on matkalla pohjoiseen ja vasta siellä koiraskukot perustavat itselleen soidintantereet, joille sitten pelehtelyllään yrittävät naaraskukkoja houkutella. En tiedä, tulevatko harvat tänne keskiseen Suomeen pesimään jäävistä suokukoista omissa porukoissaan, vai erkanevatko ne näistä suurista muuttoparvista. Tämän kaksikon melko flegmaattinen tanssiharjoittelu saa lisämaustetta auringon noustessa. Se tuo varjot leikkiin mukaan. Tässä sitä ihmetellään varjojen kokoa, näköä. Ja sen mukaan ilmeisesti suunnitellaan koreografi. Tämän tumman äijäkukon ja sen valkokauluksisen poikakaverin tanssipaikalle eksyi kyllä muutama naaraskukkokin. Äijäkukko oli kaiken aikaa kiinnostunut vain tuosta valkokauluksisesta kukkokoirasta, ja eivät nuo naaratkaan kovin aktiivisia olleet. Tässä mennään jo reppuselässä. Pahat kielet kertovat, että tällaiset valkokauluskoiraat ovat melkoisia rasputiineja. Tummakaulukset kukot ovat yleensä niitä, jotka varsinaisia turnajaisia sitten pohjoisessa hallitsevat ja siten pääsevät parittelemaan. Vahvat kukot sietävät jostakin syystä noita rasputiineja reviirillään. Näin nämä, muuten statukseltaan heikommat valkokaulukset kollit pääsevät kuin varkain parittelemaan, ja valkokaulustenkin suku saa jatkua. Yksi selitys voisi olla, että valkokaulukset kollit tekevät valkeilla kaulutsillaan turnajaisareenan helpommin ohilentävien naaraiden havaittavaksi.
Normaalisti kukkakollit näyttelevät valkoisia siipien alusiaan naaraan huomion herättämiseksi. Mutta nyt ne saavat senkin ajan äijäillä, kun rasputiinit hoitavat turnajaisista tuon tiedottamispuolen. Tämä kolli ei sietänyt alueellaan ketään. Turhaan oli pontevana. Naaraat eivät vain yksinkertaisesti olleet vielä vireessä. Tässä viimevuotinen oranssinokkainen ja oranssijalkainen suokukkonuorukainen. Tämä kevät menee vielä harjoittelun merkeissä. Turnajaisasukin on vielä niin vaatimaton, ettei naaraista ole toivoakaan. Tämän kukkoukon tuulensuojaa antava taktiikka on tainnut jo hieman purra. Naaraskukko keikistelee ja on jo saanut hieman virittyneen linnun muotoakin. Tämän pohjoiseen matkaavan kukkojoukon pääosa oli näin muutaman päivän pakollisen tauon aikana jatkuvasti liikkeessä, mutta pysyi toista viikkoa alueella. Osa kolleista oli kuitenkin jo melkoisen aktiivisia. Nämä kaksi ilmeisesti harjoittelivat tulevien turnajaisten koreografiaa. Yksikään parve naaraista ei korvaansa lotkauttanut näiden muutamien päivien aikana näiden kahden röyhelörinnan puuhille. Tässä kukko vilkuttelee siipiensä valkeita alapuolia naaraille kutsuakseen niitä karkeloihin. Näin muuttomatkan taukopaikalla kukot meuhkaavat aivan iltahämäriin. Suokukot eivät sen kummemmin muodosta parisuhdetta. Kukkokukot soidintavat soidinpaikoillaan ja kukkonaaraat käyvät parittelemassa voimakkaimpien kukkojen kanssa. Ja kun romantiikka on soidinpaikalla ohi, niin naaraat häipyvät omille teilleen pesimään. Ja kollit jatkavat turnajaisiaan uusien naaraiden toivossa. Koiraskukot eivät edes tiedä, missä jälkeläisensä munamuodossa ovat. Naaraskukko hoitelee haudannan ja jälkeläiset aivan omatoimisesti. Tässä harjoitteluturnajaisessa on jo hieman oikean turnajaisen tunnelmaa. Naaras on paikalla. Odottelee miesten välien selvittelyä. Tässäkin tyypillisesti toisena on valkokauluksinen koiras. Siksi riirat eivät ole kovin voimakkaita. Mutta kovin mustasukkaisia ovat kuitenkin naaraasta nämä tummat urot. Tässä tulee ilmi tuo valkokauluksisuuden merkitys. Se tuo hyvin esiin ohilentävälle naaraalle turnajaispaikan. Parin viikon kuluttua suokukkojen koirasvaltaisten parvien tulon jälkeen alkoivat naarasvaltaiset kukkoparvet ilmaantua tänne keskiseen Etelä-Suomeen. Tässäkin kuvatussa suokukkoparvessa on vain muutama koiraskukko naaraiden seassa. Näiden koiraiden taktiikkana on pysytellä naaraiden luona sen sijaan, että olisivat aiemmissa koirasparvissa lähteneet tavoittelemaan turnajaismenestystä ja sitä kautta päässeet sukua jatkamaan. Taitavat olla samalla itseluottamuksella varustettuja kuin ihmismaailmassa urot, jotka käyttävät sekä henskeleitä että vyötä. Nämä naarasparvet eivät juuri pysähdelleet.
vaan jatkoivat kiireesti kohti pohjoista valikoimaan jälkeläisilleen periyttäjää.